niin, Lindvallin Risto tuli tänne auraamaan ja avustaa näitä merenkulkuhenkilöstöä tänne Toppilaan. Kun täällä on laivat jäissä ja niin kai täällä on ainakin täällä Crescendolla on vähän Leena ja Pateekin. No Leena nyt on kuumanainen, mutta Pateellahan se aina on tuo kylmyys siinä vaivana. Ja on tämä mukava, kun Risto tulee tähän avartaan tää penkkaa, niin saa tuolla niin ihan tuossa kodakaan enää kohta kule, kun on niin paljon luunut. No näin on. Niin, Risto ja Roope täällä John Deerellä. Upea John Deere tuli tänne meidän pelastaja täällä. Ja me tämä talviseutu täällä pärjätään näin liikenteellisesti. Kun täällä on tämä Tatjana, jota me tuohon autettiin, että se pärin irti tuosta jään pinteestä. Ja täällä on tulossa tänne Oululaivalle lisää autoja. Ja siinä on Crescendon vähän parkkia. Ja sitten Risto tekee tuonne Oululaivalle parkkialuetta. Ja sitten ääri tietenkin on tuohon Albolle asti näytti ajavan niin kuin ainakin. Kaikille on täällä nyt hyvää kulukia sitten, ettei meidän tarvitse kinoksissa. Kinoksia rämpiä ja ei ne kule ne autokkaan, kun ne sinne jäätyvät. Näin otetaan vielä täällä. Risto komealla isolla John Deerellä. On. Mukava Risto, se on aina otanut vuosikymmeniä jo näitä talveaurauksia aina. Näin. Oikein hieno juttu. Upea juttu, kun Risto tuli tänne Roopen kanssa. Näin se on, pojat sieltä on. Tulleeko ne tänne? Tulokkaa meille. Tervetuloa. Tervetuloa. Valtatteko te käydä pirtissä pikkusen siinä? Teillä on hurjat, on komeat, on John Deere. Welcome. No niin, Risto Lindvall ja Roope Lindvall on täällä. Tällä mahtavalla John Deere-raktorilla täällä teeneet tänne rannalle lumihommia vähän, että pääsee täällä nämä jäätikköpurjehtijat sitten seilaille. Tämmöset on kalustot, kyllähän näillä rupiaa jälkiä syntymään. On siinä komiat paanat nytten painaa meneen. Tässä on niinkö jo alkaa tämmösiä vuosikymmeniä, voi sanoa vuosikymmenen, jos pari vuosikymmentä, niin onhan se jo aivan huima aika, niin he on Risto ruukannut käydä täällä aina nämä kulkuväylät aukaisee. Näin on. Tämmösiä hienoja ystäviä on vielä tähänkin maailman aikaa olemassa. Tämmöset on Toppilassa tässä uuden vuoden, eikö tämä neljäs päivä, tammikuun neljäs päivä Toppilassa. Ja täältä John Deere tulee ja siellä on meidän Skoda on siellä parkissa ja siitä jos se Risto vielä ruopasee vähän lunta, että saa siihen parkkeerata sitä vähän sitten. Ja jää vaikka joku vieraspaikkakin. Siihen ei tarvitse vieraitte siellä ihan kinoksessa. Näin, siinä on vähän sitä. Siellä on kyllä tietenkin syytä olla vähän varovainen, että onko siellä kuinka tönkyröitä siellä alla. Näin, no. Siitä se meni. Tämmöset on täällä näkymän.
tullut viimeisen päälle, kun on ristokää. Ne on aina ollut paarat viimeisen päälle. Tämmöset on näkymät.